Moi kaikki ja tervetuloa Kauneustuben kanavalle. Mä oon Pauliina, Kauneuskurusi YouTube-kanavalta. Ja mä pahoittelen mun äänestä, mutta mä oon vähän flunssassa. Ja sen takia mä kuvasinkin teille tänään tämmöisen flunssa-rutiini-videon. Eli mä näytän vähän tässä, että mitä ihonhoitotuotteita mä käytän, jos mulla on flunssa. Ja sitten ihan muitakin flunssavinkkejä annan teille. Eli tässä mä tällä hetkellä näytän juuri näitä ihonhoitotuotteita, mitä mä käytän, kun mulla on flunssa. Ja tosiaan mulla on aika simppeli rutiini flunssaan, koska silloin mä en halua mitään ylimääräistä mun iholle, mutta se on kuitenkin tosi kuiva. Ja sitten ihan for special occasions, eli just kun mä alan parantua, mä käytän kuorintaa ja kosteuttavaa naamio. Mutta aloitetaan. Eli mä aina flunssas puhdistan mun ihon miselivedellä, koska mä en vaan jaksa sitä niin kun ihan tavallisen puhdistusaineen pois pesemistä, kun muutenkin on nuha, niin se ei ole sit kauhean kivaa. Eli jos mulla on meikkiä, mä poistan ne miselivedellä. Jos mulla ei ole meikkiä, niin mä puhdistan mun kasvot vaan miselivedellä. Sit mä käyn mun kasvot läpi kasvovedellä ja laitan vähän tuollaista hoitonestettä. Ja hoitonesteen jälkeen mä laitan silmänympärysvoidetta ja silmänympärysvoiteen jälkeen mä laitan sitten vielä kasvovoidetta. Ja nämä tuotteet oli tosiaan ne, mitä mä esittelin tässä videon alussa. Tai tuossa just äsken. Sitten mä haluaisin kiinnittää huomioon, että nenään mä laitan Lashin Ultra Balmia, koska se on super kosteuttava voide ja mun nenä aina vähän rispaantuu niistämisestä. Hulti, huulia mä myöskin kosteutan entistä enemmän, kun mä oon kipeä ja mä käytän siihen eosiin huulivoiteet, ne on mun suosikkeja. Toi jotenkin on the best. Sitten mä halusin vaan esitellä tämmösen yhden nenäsuihkeen. Toi oli tommonen, tommonen, tosi hyvä nenäsuihke, mitä saa ilman reseptiä apteekista. Mä haluan myöskin muistuttaa, että kansiin käyttää semmosia nenäliinoja, missä on jotain vaikka jojoba öljy tai muuta jotain balsamia. Ja muistakaa juoda paljon kaikki lämpimiä juomia. Kiitos paljon katselusta. Muistakaa tilata Kauneustuben kanava ja myöskin mun kanava. Linkit löytyy tästä alhaalta. Moi moi!